Moikka! Mä oon Laura. Anteeksi mun totaali katoaminen. Äm, tässä oli vähän kaikenlaista, kuten siisitystä kirjahyllystä näkee, niin täällä on tapahtunut monia asioita. Isompana se, että me muutettiin uuteen kotiin. Ja sen takia mulla ei ollut oikeastaan aikaa yhtään mihinkään elämässäni, paitsi laatikoiden purkamiseen, pakkaamiseen ja purkamiseen. Silleen vähän se yleensä hoidetaan. Mutta Uh, näistä minun tämän hetken kuulumisesta ajattelin tehdä erillisen kooste-videon uh, piakkoin. <töntö> Mutta uh, käydään nyt läpi tammi- ja helmikuun luetut kirjat. Tammi ja helmiku oli itse asiassa mulle tosi niinku erilaisia lukukuukausia. Tammikuu, tämä vuosi alkoi siis lukemisen suhteen erinomaisesti. Mä luin äh, yhteensä kuusi printti- tai e-kirjaa, jotka oli 1272 sivua. Edelleenkin entisen El Lauran elämään hyvin pieniä lukuja, mutta siis wow, kuinka paljon mä sain luettua. Äh, ja äänikirjoja mä kuuntelin viisi, jotka kestivät yhteensä 53 ja puoli tuntia. Äh, helmikuussa sitten sen sijaan luin vain kolme printtikirjaa, ja ne oli kaikki tällaisia lasten kuvakirjoja mulla oli siis kesken, tai on edelleenkin yksi e-kirja, tieto e-kirja, joka on siis vienyt mulle niin paljon aikaa, että mä en ole se on vähän niin kuin blokannut kaiken muun lukemisen. ja helmikuussa, tämä oli siis helmikuu oli äänikirjojen kuukausi, koska tässä oli näitä muuttohommia. Niin mä kuuntelin nyt samaa sarjaa, mitä mä kuuntelin silloin vajaa kolme vuotta sitten, kun me muutettiin siihen meidän edelliseen asuntoon. Eli Enni sen syrjästä katsojan tarinoita, jonka mä aloitin jo tammikuun puolella. Ähm, mutta tota, helmikuun aikana mä luin kuusi kirjaa ja ne kesti 96,5 tuntia, melkein 100 tuntia. Siis, Jeesus, mä oon todellakin kuunnellut todella paljon äänen kirjoja helmikuun aikana. Mutta käydään nämä kirjat nyt lävitse tuttuun tapaan. Tammikuun ensimmäinen kirja oli e-kirja, jonka luin. Se on Kersti Juvan tolkienin tulkkina, josta Kersti Juva avaa sitä hänen omaa käännösprosessia kun hän varsin nuorena ja uransa hyvin alkumetreillä olevana sai käännettäväkseen Tarsormusten herrasta. Ja hän on sitten kääntänyt myös toki muuta Tolkienin tuotantoa. Tässä kirjassa käydään aika yksityiskohtaisestikin läpi äh, niitä tavallaan sellaisia kääntämisvalintoja, sananvalintoja, mitä Juva on tehnyt. Hänellä on ollut tällaisia vanhoja muistiinpanoja apunaan, ja hän on siitä sitten äh, tulkinnut, että mitä, mitä kaikkia eri vaiheita on. Siellä saattaa olla tässä kirjassa niin vaikka englanninkielinen alkutekstipätkä. Sitten on joku käännöksen ensimmäinen versio, käännöksen ehkä jotain vähän pieniä korjauksia, mitä sinne on tehty, ja sitten on vielä se lopullinen versio. Eli taas pääsee aika tarkkaankin seuraamaan sitä käännösprosessia, mikä on todella kiinnostavaa, koska mun mielestä kääntäjien työ on todella kiehtovaa. Tämä oli ehkä vähän silleen raskas kirja, paikoittain lukee, Tämä olisi voinut olla. Tämä oli niin hyvin kirjoitettu, että ei tämä loppujen lopuksi edes ollut, mutta siis tavallaan kun tässä käytiin sitten vaikka läpi nimistöä ja käytiin läpi niitä esimerkkejä, mitkä oli hankalia ja tällaisia, niin se oli välillä vähän sellainen luettelonomainen, mutta koska nämä oli niin kiinnostavia asioita, niin oikeastaan tämä oli kyllä tosi, tosi hyvin eteni. Jos se olisi ollut huonommin kirjoitettu, niin tämä olisi ollut kyllä ihan tappotyylinen kirja. Arvostuksen ei kääntäjiä kohtaan, vaan kasvo jälleen kerran tämän kirjan ääressä. Jotenkin se Kersti Juvan kielen ymmärrys, kaikki ne sellaiset pienet viivahteet, mitä hän löysi eri sanoista ja mitä hän avasi tässä, koska Suomessahan on niinku ihan älyttömästi synonyymejä. Miten sä päädyt valita tietyn synonyymi johonkin tiettyyn kohtaan. Se prosessi oli tosi kiinnostava päästä näkeen. Ja varsinkin mm, tuollaiset nimet, mitä on käännetty niin ne vielä kun ne on niin jatkuvassa käytössä, niin niiden kääntäminen on vielä niin kuin erityisen mielenkiintoista. Se oli myös tosi hienoa, että Kersti Juva suhtautui tässä siihen omaan työhönsä tosi kriittisestikin. Toki hän on sen jälkeen tehnyt mittavan uran, joten voi olla vähän ehkä hankalakin katsoa sinne uran alkuaikoihin, koska hän oli todella, todella alussa tosiaan, kun hän tätä käännöshommaa alkoi tehdä. Mähän on sellainen, että kun mä oon toimittaja, niin mä en lue niitä mun juttuja enää, kun on siellä lehdessä, koska sit mua vaan alkaa arstaa, kun mä en enää voi korjalla niitä. <laughs> Joten tollain, että ihminen paneutuu noin tarkasti siihen hänen työnsä ja reflektoi sitä, niin se oli jotenkin todella, todella hienoa nähdä. Ja siis edelleenkin mun mielestä on niin käsittämätöntä, että meillä on niin elossa ihminen, joka on kääntänyt suomeksi tarusormusten herrasta. Siis tietysti tämä tuntuu mun mielestä ihan Käsittämättömän hienolta. Huh, siihen menikin aikaa sen kirjan perkaamiseen. Seuraava kirja, jonka luin, on Heidi Silvanin Tyhmästi tehty. Tämä on saatu arvostelukappaleena Myylylahdelta. Mä itse asiassa aloitin tätä kirjaa jo joulukuun puolella, vai jopa marraskuun puolella, mutta mä sain luettua tästä ihan vaan pari sivua, mä ajattelin, että Oo, opua, tää ei kyllä niin lähde yhtään vetään, että on kyllä nyt todella jotenkin tylsän tuntunen kirja. Sitten siihen muiden lukukirjeiden jalkoihin, ja mä palasin siihen sitten tammikuussa. Ja hyvä, että palasin, koska mä luin tämän siis loppuun niin kahdessa päivässä, mikä tässä elämäntilanteessa, kun mä olen pieni vauva, ja siinä kohtaa mä en muista, että ehkä me ei vielä tiedetty muutosta. Mutta että, tiettäkö, ei kauhean usein tunni tehty niin, ja siis tämä loppu oli niin jännittävä, että mähän valvoin onko se kahteen vai kolmeen yöllä lukemassa tätä kirjaa, mitä en myöskään siis tee tällä hetkellä ja tämä jotenkin oli niin painostava se lopetus, että mä siis sen jälkeen päädyin vielä googlettelemaan kaikkea mahdollista. Tässä kirjassa on kolme ystävystä, nuorta tyttöä, ja he viettävät tällaista ihanaa, rentoa, vapaata kesää. Tai niin oli ainakin tarkoitus. Tässä kirjan edetessä alkaa selvitä, että heillä kaikilla on vähän niin kuin omanlaisensa taakka kannettavana. Se heidän ystävyyssuhde ei olekaan ehkä ihan niin tietykö, iloinen ja kepeä, kun voisi toivoa, että olisi. Ja tämä kirjahan siis alkaa sellaisella äh, uutisella, että teinityttö on löytynyt kuolleena. Ja sitä sitten u uutisointia tavallaan niin näytetään tätä pitkin kirjaa ja tässä matkataan sitten ajassa taaksepäin muutaman päivää ennen tätä kuolemantapausta. Ja sitten aletaan katsoa, että apua, että mitä on tapahtunut, kuka se on, joka kuoli, mitä tapahtui, mitä tästä seuraa. Tästä tuli vahvasti mieleen ne oliko se Seinäjoen teinisurma. Ja tämä oli todella ahdistava. Siis hyvällä tavalla ahdistava. Mä en yleensä lue tällaisia kirjoja, enkä kauhean usein voisi lukea tällaisia kirjoja, koska mun jotenkin pää ei kestäisi tätä. Mutta siis jestas, tämä oli hyvä. Mä annan tälle viisi tähtee. Siis upea kirja. Hirveän hienosti rakennettu ja jotenkin sitä jännitystä saatu mukaan pidettyä yllä. Seuraava kirja on e-kirja. Äh, Jacqueline Woodson Ruskea tyttö unelmoi. Ja tämä on sääromaani. Äh, mulla meni tämän lukemiseen todella pitkä aika. Siihen nähden, että tämä oli sääromaani, mikä on yleensä tosi nopea, äh, nopea lukea. Tässä. Tää oli niinku oma kohtainen vähän niinku muistelmahko, teos autofiktiota ehkä. Hän muisteli omaa lapsuuttaan ruskeana tyttönä Yhdysvalloissa. Ja nyt siis kun tästä lukemisesta on tosiaan toista kuukautta tai ainakin reilu kuukausi, niin mä en ihan kauheasti muista tästä kirjasta. Ää, mä en ihan hirveästi syttynyt tällä, Mä tykkään tosi paljon sää romaaneista, mutta nyt mä löysin sellaisen, mikä en nyt niinku tavallaan kolahtanut mulle. Tähän mennessä on aika pitkälti tykännyt suunnilleen kaikista. Ää, mun mielestä sää parasta on se, että se keskittyy tavallaan johonkin tosi vahvaan tunteeseen, johonkin tavallaan aika vahvaan teemaan mennään tavallaan niin kuin aika pieniin yksityiskohtiin, jotka kuitenkin aukeaa isoksi kokonaisuudeksi ja teemaksi ja jotenkin samaistuttavaksi osaksi maailmaa. Mutta tässä kirjassa tämä oli enemmän sellainen muistelmateos, ja tässä vähän niin kuin käytiin laveasti läpi, mitä tapahtui lapsuudessani. Toki tässä oli iloja, suruja, oli tärkeitä hetkiä, mutta Tämä meni siellä vähän turhan ylätasolla, kun mä olisin kaivannut sellaista su syvempää sukellusta sinne syviin tunteisiin. Ja ehkä vielä jotenkin enemmän tätä ruskea tyttö unelmoi äh, teeman käsittelyä. Tämä ei ollut mun kirja. Tämä kerrontatapa. Tämä tarina, tämän henkilön tarina kiinnosti mua ihan hirveästi, mutta mä olisin halunnut siihen syvemmälle. Olisi pitänyt ehkä valita sellaisia niin kuin tavallaan, no, rajata aihetta tarkemmin. Niin se olisi mun mielestä ollut paljon parempi. Sitten tammikuussa luin kaksi lasten runokirjaa. Tuula Korolaisen kirjoittama ja Virpi Talvitien kuvittama Taivasta hipoo hännänpää, valitettu ruoan 1990-2018. Ja sitten oli Tuulia Ahon ja aino ja Metsolan tähtien laskijan runoja. Ja nyt mä olen miettinyt, tai siis mietin jo silloin, että mä oon ehkä lukenut tämän kuitenkin jo viime vuoden puolella. Mä en ole ihan varma. Jotenkin tämä vaikutti tutulta. Ää, tässä Tähtiönlaskijan runoissa on todella upeat kuvitukset. tekis mieli vaan laittaa näitä seinille. Ihan törkeen hienot kuvitukset. Ää, runo, runotkin oli ihan onnistuneita. Ää, tämä, tällaista hipoa hänen pää oli sitten taas hyvin paksu, hyvin pitkä. tämähän oli vähän tällainen katsaus hänen elämäntyöhönsä runoilijana. Täälläkin oli ihan hauskoja runoja. Menti jossain tietysti teemassa, jossain kohtaa oli tosi paljon kissarunoja, josta oli hiirirunoja. Oli vaan se niin, että täällä oli muutama sellainen ehkä vähän niin kuin yllättävän raakakin runo. Sitten kun luki sitä, niin oli vaan sellainen, että no onneksi toi vauva ei tajuu vielä, että nyt se päähenkilötyyliin kuoli kamalalla tavalla. Ja sitten luin vielä Marjetta Kurenniemen Onnelin ja Annelin kootut kertomukset, jossa on kirjat Onneli Annelin talo, Onnelin ja Annelin talvi, Onneli Anneli ja Orpolapset sekä Onneli Annelia ja nukutuskello. Tämä on ollut kyllä siis kesken pidempään. Mä oon lukenut tätä ääneen iltasaduksi. Ää, edelleenkin rakastan, rakastan, rakastan. Ihana kirja. Ää, oli nyt jännä, kun luki putkeen, niin tota, tässähän vähän ke vaihtuu se, tavallaan se kertoja. Tämä oli alun perin, niin kuin minä kertoja, oli se Anneli, joka tätä kertoi. Mutta sitten muututtiinkin kaikki tietävään kertojaan ja sillä tavalla nämä kuvitukset on ihania, tarinat on ihania. Tässä oli kyllä yllättävän paljon mun mielestä pieniä virheitä, että sanottiin Onneli, kun piti sanoa Anneli ja niin edelleen. Mutta siis tämähän on tällainen niin kuin mun rakastama I-klastikko, mihin mä varmaan koskaan kyllästy, joten oli ihana lukea tää taas. Sitten nämä kolme klastekirjaa, äh, jotka luin helmikuussa. Ensimmäinen oli Magdalena Hain kirjoittama ja Saana Nykvistin kuvittama Mörkö Mö ja Mikko Pöö, joka on Magdalena Hain esikoisteos. Ää, joku fiksumpihan olisi voinut tajuta, että tämä on kääntökirja. Mä täysin vasta siinä kohtaa, kun me päästiin sinne kirjan puoliväliin. Ja se oli aika hauska yllätys. Ää, tässä oli Magdalena Haille tunnuksen omaista loistavaa, hauskaa, kujeilevaa kielenkäyttöä. Ihana, yllättävä. Hauska. Tämä olisi varmaan sellainen, että jos olisi vähän vanhempi lapsi, niin tästä olisi ollut ihana keskustella, että mitä nyt sitten tapahtuu tämän kirjan tapahtumien jälkeen. Ää, erinomainen kirja. Sitten luin Kirsi Kunnaksen kirjoittaman ja Maija Karman kuvittavan punnikirjan. Tämä on ostanut ää, silloin 2020, kun oli kirjamessut ja ne oli etänä ja sitten oli tämän kirjatarjouksiin, niin mä jotain kirjatarjouksia, nimet tilasi lasten kirjaa, niitä oli mukana. Äh, Kirsikunnassa on ihana, nämä kuvitukset oli ihania, mutta tämähän mä en ehkä ihan sillä tavalla päässyt niin vahvasti sisälle. Tässä oli pari tarinaa tällä tästä punnijäniksestä, joka oli vissiin vähän erilainen kuin muut jänikset. Ja siitä hänen elämästään sitten täällä oli lopussa muutamia runoja. Mä sellainen mutta tiettykö vähän kädellämpönen. Sen sijaan äh, jälleen yksi viiden tähden lukukokemus. David Sundin kirjoittama kirja, joka ei halunnut tulla luetuksi. Ja tähän on siis nyt tämän kevään uutuuksia. Sain tämän kirjastosta ihan tuoreeltaan. Tämä on siis kirja, joka ei halua tulla luetuksi. Ja nyt kun mä ensimmäistä kertaa luin tämän, niin tietenkään mä en tiedä mitä on tulossa, niin mä voin ihan samalla tavalla eläytyä. Mutta tässä muun mm. muassa tekstit lähtee sinne tänne, vähän jotain sanoja Ka katoilee, välillä pitää esittää tai ajaa autoa tai että on, polttaa sormia tämä sivut. Sitä oli loistavaa. Mä en ole koskaan ennen törmännyt täällä teeseen kirjaan. Tämä oli superhauska. Ja mä mietin, että, että, jos olisi just joku taapero tai ää, vähän vanhempi lapsi, niin kuinka hauskaa tätä olisi niin oikein kunnolla performanssina esittää. Mä oon itse asiassa vähän miettinyt, että mä voisin tehdä tästä sellaisen pienen videon tuonne Instagramin puolelle, katsotaan missä kohtaa mulla on aikaa, mutta siis mielettömän nopea kirja. Sitten äänikirjoihin. Tammikuun ensimmäinen, jonka saan kuunneltua loppuun, oli itse asiassa jouluun liittyvä Joanna Bolourin Paras aika vuodesta, joka oli no, tällainen joulukirja. Nainen päätyykin ihanan poikaystävänsä jättämäksi tai pettämäksi tietyllä tavalla juuri ennen joulua. Hänen piti viedä se kotiin ja hän päätyykin viemään sinne ärsyttävän naapurinsa. Ja siitä voikin sitten arvata, että kuinka pitkään se sitten ärsytti ja missä kohtaa alkoi himon liekit roihuta. Mä olin eka silleen, että tämä tuntui, että ei vaan niin lähtenyt liikkeelle, tässä vaan junnattiin siinä, siinä, tavallaan tarinan rakentamisessa tai alkutilanteiden rakentamisessa. Mutta sitten kun tämä lähti liikkeelle, niin tämä oli todella viehättävä, viihdyttävä, just sitä, mitä mä tavallaan kaipasin sellaista äh, viihdejoulukirjalta. Vaikka mä ehdinkin kuunnella sen loppuun vasta sitten tammikuussa. Seuraava kirja, jonka kuuntelin, oli Johanna Vehkoon oikeusjuttu, joka kertoo tästä Johanna Vehkoon tapauksesta, kun hän käytti sanaa natsipelle. Ja siitä sitten sai, oliko se kunnianloukkaussyytteen. Ja hän kertoo tätä omaa prosessiaan tässä, mutta myös tavallaan sitä, että minkä takia on todella tärkeää, että tällä asioihin puuttuu näin niin kuin yhteiskunnallisenkin keskustelun kautta. Klassista kyllä, mulla loppuu kamerasta akku. Joka tapauksessa, ähm, aloin kuunnella tätä kirjaa vasta siinä kohtaa, kun tuli tuo korkeimman oikeuden päätös, että hän on syytön, mikä oli siis ihan oikea valinta, koska tämä aihe on sellainen, mikä on ahdistanut mua todella paljon. Ähm, ihan jo yhteiskunnallisten syiden takia, mutta myös sitten sen takia, että kun olen itse toimittaja ja näitä asioita myös joudun jonkun verran pohtimaan, oli syksyllä ihan hirveäntä olla kuuntelemassa Jan Vehkoon puheenvuoroa kirjamessuilla, missä hän puhui näistä asioista. Tilanne oli vielä auki ja se, että häntä oli siellä kirjamessuilla ollut nämä samat äärioikeista trollit kuvaamassa jälleen. Eli se ää, tilanne vain jatkuja ja jatkuu. Ja se, että et, miettii, että jos olisi itse tuossa tilanteessa. Ja se, että tässä kirjassa myös avattiin tosi paljon sellaisia henkilökohtaisia näkö, näkökulmia. Hän muun muassa sai Kesken on hänen isänsä kuoli. Tuo oli niin kuin muutenkin hänelle tosi rankkaa aikaa henkilökohtaisella tasolla. Ja sitten tulee vielä tällainen ihan hirveä oikeusmyllytystaistelu ja sitten ylipäätään tuo kaikki maalittaminen ja muu. Mutta siis aivan todella hyvä kirja, super tärkeä kirja. Ehdottomasti suosittelen kuuntelemaan tai lukemaan. Ja täytyy toivoa, että tähän hommaan saataisiin nyt jotain järkeä. Siis ihan järkyttävää, että masinointia yksittäisiä ihmisiä kohtaan voidaan niin kuin tehdä. Ja viedä perusturvallisuuden tunne ihmisiltä. Sitten kuuntelin Richard Osmanin Mies, joka kuoli kahdesti kirjan. Tämä on ihan jäätävää. on muuten siis tämän sarjan jatko-osa. Mä jotenkin ajattelin, että oliko tämä se ensimmäinen osa, mutta tämä oli jatko-osa. Mä en muista, mitä tässä tapahtuu. Tota, <coughs> tässä on siis pointtina se, että on tällaisia joukko vanhuksia, jotka sitten vähän niin kuin, heillä on tällainen torstain murhakerho, ja he päätyy sitten aina kaikki rikoksia. Ja mä kuuntelin sen ensimmäisen osan syksyllä, mä pidin siitä tosi paljon. Mä kuuntelin tämän tokan osan nyt tammikuussa, mä pidin siitäkin, mutta en mä nyt näe mä siitä jälkeenpäin muista. Siis tämä ongelma on mulla vähän dekkareissa, että jotenkin niin kuin, mä nautin niistä, kun mä luen niitä, mutta sitten mä vähän niin kuin unohdan ne nopeasti. Mutta oli siis oikeasti hyvä kirja. Vaikka just nyt mä en ihan oikeasti muista, mitä siinä tapahtuu. Tammikuussa kuuntelin sitä vielä ennen paimentytön, lapsen Pian, ja sitten helmikuun puolella emännöitsijän, ruokarouvan, Ruokarauvan tyttären, taiteilijan vaimon, sotalesken ja pukian. Eli kahdeksan syrjästä katsejan tarinoita kirjaa. Eli aika hyvään tahtiin, jota on tullut tykitettyä. mä oon noin ensimmäiset osat lukenut tai siis mä oon kaikki osat lukenut printtikirjana ja sitten kuunnellut äänikirjana viimeksi vuonna 2019 keväällä, kun meillä oli edellinen muutto käynnissä. Ja nyt sitten tosiaan sitten kaikki nämä. Nämä oon sitten tässä tämän alkuvuoden aikana kuunnellut. Tämän syrjistä tarinoiden viimeinen osahan ilmestyy huhtikuussa muistaakseni. Ja vähän niin kuin siitä varten mä sitten halusinkin lukea tämän. Kuunnellaan kuunnella nämä, että mä pääsen sitten tavallaan vielä fiilistelemään tätä. Tätä tarina alkaa 1200-luvun lopulta. Iida Erikssonin orvoksi jääneen tytön tarinaa seurataan. Sitten siirrytään hänen tyttärensä Kirstiin ja sitten Kirstin tyttäreen Vienaan. Mä itse asiassa ajattelin, että mä voisin kirjoittaa blogiin tekstin näistä, Ää, miltä tuntuu nyt kuunnella näitä uudestaan. Tosiaan niin tämä oli nyt kolmas lukukerta osalle näistä noista ensimmäisille kirjoille. Ja on tullut mulle, ja se on todella vahva nostalgia-arvo, jonka takia mä annan näille varmasti vähän parempia tähtiä kuin mitä sitten niin kuin ensimmäisellä kerralla annoin. Ja kovasti ja kauhulla odotan sitä viimeistä osaa. Sellaisia kirjoja mä luin tammi- ja helmikuussa. Ää, voit tuttujen tapaan kommentoida, että oliko siellä jotain tuttuja kirjoja, mitä olet itse lukenut, tai että mitä kirjoja sä oot lukenut nyt alkuvuodesta. Mulle tosiaan alkuvuosi on lähtenyt ihan hyvin käyntiin, mä oon tosi fiiliksissä kuinka paljon viiden tähden kirjoja, neljän puolen neljän tähden kirjoja mä oon lukenut. Ei oikeastaan sellaisia niinku, tosi huonoja kirjoja osunut vastaan. Ja vaikka olen nyt ja printtikirjojen ääreen ehtinyt, niin se, että mä oon kuunnellut paljon äänikirjoja, niin mä oon ollut siitäkin ihan fiiliksissä. Ja on ihanaa palata taas tänne äh, tuben, kirjatuben ääreen. Ehkä nämä isot elämänmuutokset alkaisivat tässä ja voitaisiin jotenkin niin kuin normaloida tämä meininki. Mutta hei, nähdään seuraavassa videossa, jossa mä kerron vähän näitä tämän hetken kuulumisia. Siihen asti, no moi moi!